Kuuluuko? Jes, eli mellakkakyytät tuli jostain ja nyt raahataan yhtä tyyppiä vekeen ja toinen on jäänyt vielä rekan eteen. Ja rekkahan on nimenomaan tää, missä on pari kyttää ja näiden kyttien läsnäolo täällä Helsingin Gay Pride 2017 on kyseenalaistettu aika vahvasti. Ja sinne nyt sitten kantamalla otetaan pois ja nyt pääsee taas tää kyttärekka liikkumaan. Mä en tiedä, siellä ei enää olla sitä kyttää, jolta mä yritin vähän kysellä sitä, että mitäs silloin parikymmentä vuotta sitten, kun vielä hakattiin tosiaan homoja, mutta nyt olette täällä näin. Siihen vastattiin, että en kuule. Okei, siellä on nyt sitten varmaan pidätysoperaatio käynnissä tällä hetkellä. Edelleenkin kieltäytyy nousemasta yksi ylös ja toiselle ilmeisesti laitetaan käsirautoja päälle. Joo, Helsinki Gay Pride, Muun TV kuittaa.